Me usein ihaillaan muiden pääkaupunkien kuplivia kulttuurikeskuksia ja hyvinvoinnin lähteitä pystymättä näkemään lähelle. On uskomatonta, että Lapinlahden historia mielenterveyden ja kulttuurin lähteenä on vaarassa. Tänne Lapinlahteen on viime vuosina syntynyt matalan kynnyksen osallistava yhteisö. Tätä syntynyttä henkistä pääomaa pitää kaikin tavoin vaalia. Kaikki ei ole kaupan. Kaikki ei saa olla kaupan. Elinvoimainen kaupunki tarvitsee tiloja, jossa erilaiset ihmiset voivat kokea itsensä tervetulleiksi. Tämä on historiallinen paikka, tämä on legendaarinen paikka. Aleksis Kivi on ollut täällä ja monet muut. Tämä on liian arvokas miljöö niin uhrattavaksi jollekin ahneudelle. Helsingin kaupunki on järjestänyt ideakilpailun alueen tulevaisuudesta. Lapinlahti 360 ehdotuksessa nykyinen toiminta jatkuu, uudistuu ja monipuolistuu. Loppusuoralla on nyt vastakkain nykyinen, avoin, yleishyödyllinen toiminta ja kansainvälinen kiinteistösijoitusyhtiö. On äärimmäisen tärkeää, että tällainen rakennus, joka on nähnyt ihmisen elämää ja kärsimystä, pysyy kansakunnan yhteisenä olohuoneena. Tärkeää säilyttää Lapinlahti kaikille avoimena vihreänä keitaana ja samalla kehittää sitä osana hiilinegatiivista Helsinkiä. Uusi kaupunkikulttuuri syntyy usein vanhoissa, joskus vähän ränstyneissäkin tiloissa. Näin on tapahtunut täällä Lapinlahdessa. Lapinlahti, tämä kaikki mitä me nähdään ympärillämme, on osa Helsingin vihreitä keuhkoja. Säilytetään se. Taide on tärkeä sinänsä, mutta taide auttaa myöskin meitä kaikkia mielemme kohentamiseen ja rakentamiseen. Toivon, että Lapinlahden vanha sairaala voisi tulevaisuudessakin toimia meidän kaikenlaisten ihmisten kohtaamispaikkana. Säästetään Lapinlahti kaikille.